vittu nyt lähtee, nyt vittu oikeesti lähtee. Saatana vittu, että mä paskon tän näppäimistä ihan vitun pillun päreiksi. Ihan vitun pillun päreiksi paskon tämän näppäimistä. No niin, vittu kun et ketään pitämässä kameraa, mutta vittu tätä menee paskaksi. Vitun näppäimistä. Vittu tää pitää taittaa kahtia tää koko vitun paska. Vittu. Vittu tää vituuttaa. Nyt vituuttaa oikeesti ihan vituusti. Vittu mä voisin murhata vaikka jonkun, mutta siihen hommaan mä en ala. Mutta joku saattaa ehkä alkaa, mutta vittu että mä oikeesti saatana. Vittu menee paskaksi täältä koko vitun näppäimistä. No niin. Katsotaanpa nyt miten tälle käy. Katsotaanko vittu? Voi sitä katsoa miten sille vittu käy. Vittu mä voisin tän polvella pistää paskaksi tän vitun näppäämistä. Vittu. Vittu että vituuttaa. Mä pistän tän paskaksi. Tuosta pom. Pom. No se meni sinne. Joo. Nyt alako. Voin mä rauhoittuakin tietenkin. Tällainen video tällä kertaa.